Ja samanlaista kuin silloin on nuori rakkaus nyt. Sen kevätaika kuluu ajattomassa hurmassa, kun tietämättään odotetaan sitä hetkeä, mikä on tuleva. Rakkauden raju ilmaa, joka kyynel sateen valuessa järkyttää kaikki kesän kiihdyttämät, sinne tänne tempoilevat rakkauden aineosat paikoilleen. Mutta rakkaus on suuri koe, joka ei aina onnistu. Voi sattua, että raju ilman tollessa toinen nukahtaa eikä herää. Mutta onko nukkuja syyllinen? Eikö tarvitse puhdasta omaa tuntoa voidakseen nukkua niin sikeästi, ettei herää raju ilma? Kujanpää. Kujanpää. Se kysyy, mikä vuoden aika nyt on. On kevät, maisteri. Voi Anna, luuletko, että Elias todella rakastaa minua? Varmasti. Sinähän olet niin kauniskin. Voi olisinpa minäkin. Voi en minä ole kaunis enkä hieno. Tunnen, etten ole Eliaksen arvoinen. Mutta olka kulta. Odota, odota, niin kuin kiltit pojat ainakin. Kelpa se joskus rökynällekin, renki, poja, ranki. Vei tuli vei, sen sivili vei, ja renki, poja, ranki.